Nimi on siis Janne M. Korhonen, koska meitä Janne Korhosia on tässä maassa aika paljon. Meillä oli sellainen, joskus oli Facebook-ryhmä Being Janne Korhonen ja siinä oli 19 Janne Korhosta. mä oon siis niin kun, nytten helmikuusta saakka niin ollut täällä Kalevi Sorsa-säätiöllä titteillä oikeudenmukaisen siirtymän asiantuntija. Ja nyt olisi tarkoitus puhua sitten tästä oikeudenmukaisesta siirtymästä, mikä on sikäli pikkusen huvittavaa, että mä oon, oma taustani on insinööri ja enemmän tämän tekniikan historia ja tämmöisiä energiajuttuja käsitellyt, että mä oikeastaan tästä niin kuin oikeudenmukaisuudesta niin kuin tajusin tässä sitten niin kuin työn aloitettua, niin eihän mä oikeastaan siitä tiedäkään ihan hirveän paljon mitään. Mutta mä koitan tässä nyt opetella samalla, kun niin kuin menen eteenpäin ja koitin sitten vähän koostaa tämmöisen jonkinlaisen esityksen siitä, että miten, mikä ehkä menee silleen niin kuin enemmänkin siihen, että miksi, niin kuin, miksi meidän ylipäätään pitää puhua tämmöistä oikeudenmukaisesta siirtymästä, mikä meillä on nyt niin kuin tässä hommassa tällä hetkellä pielessä. Eli ehkä mistä me ollaan niin kuin tulossa tai missä me ollaan nyt ja mihin pitäisi päästä ja sitten vielä, että miksi. Oikeudenmukaisuus on näitä tämmöisiä käsitteitä, että mikä voi tarkoittaa ihan todella monenlaisia asioita. Ja se on, me ei varmaan koskaan saada semmoista mitään laajaa yhteiskunnallista yhteisymmärrystä siitä, mitä oikeudenmukaisuus on. Mulla on sellainen pieni epäilys, että tässä saattaa olla ihan geneettisiä syitä, että osalla ihmisistä niin kuin on taipumus pitää vähän erilaisia asioita oikeudenmukaisena ja oikeina kuin toisilla. Ja tämä saattaa näkyä myös esimerkiksi niin kuin ihan politiikassa jonkun verran. En ole varma, olenko oikeassa, mutta ainakin näyttäisi siltä, että on aika selkeitä tämmöisiä jakolinjoja sen suhteen, että vaikka että minkälaista yhteiskunnallista järjestystä ihmiset pitää oikeudenmukaisena. Ja myöskin niin kuin pitäisi sitten kysyä, että niin kuin miksi nyt tämä oikeudenmukaisuus ei toteudu jo nyt. Ja tietysti me voitaisiin sanoa, että maailma nyt vain on sellainen, että maailma nyt vain on epäoikeudenmukainen. Mun mielestä se ei ole kovin niin kuin tyydyttävä vastaus. Se on ensinnäkin semmoinen tosi niin kuin fatalistinen, että millekään ei voida tehdä yhtään mitään, mikä ei minun mielestä ole yksinkertaisesti totta, jos katsotaan todisteita. Ja sitten se auttaa niin kuin piilottamaan niitä epäoikeudenmukaisuuksia, mille oikeasti niin kuin voitaisiin ehkä jopa helpostikin tehdä jotakin. Ja mä en myöskään haluaisi niin kuin selittää tällaisia epäoikeudenmukaisuuksia jotenkin se yksinkertaisesti, että ihmiset on vain pahoja, koska se ei ole niin kuin ainakaan minun kokemukseni, että okei, joitakin voi olla semmoisia sosiopaatteja, jotka ajaa vain omaa etua, mutta ne on aika pieni vähemmistö. Suuri osa ihmisistä on semmoisia, että ainakin haluaisivat ajatella olevansa oikeudenmukaisia. Ja haluaisivat ajatella olevansa hyviä tyyppejä. No miksi sitten maailmassa kuitenkin on tämmöisiä aivan selkeitä ja isoja epäoikeudenmukaisuuksia? Mä oon miettinyt tämmöistä asiaa nyt tässä useamman vuoden, koska mä olin pitkään sitä mieltä, että tämmöiset ympäristökysymykset pitää erottaa tiukasti sosiaalisen oikeudenmukaisuuden kysymyksistä. Että ei saa ratkaista, tai ei saa niinku yrittääkään silleen, niinku, että niputettaisiin niitä yhteen ja ratkaistaisiin yhtä aikaa vaikka ilmastokriisiä ja sosiaalista epäoikeudenmukaisuutta perusteena, että nämä on kummistakin tulee sitten vaikeampia ratkaista, jos näitä niin kuin sotketaan yhteen. Ja tämä on edelleen silleen, tämä on semmoinen ainakin tuolla niin kuin TKK:lla, kun siellä aikanaan opiskelin, niin luulen, että siellä oli semmoinen vallitseva käsitys niiden parissa, jotka ajattelivat tätä asiaa. Edelleen se on monilla semmoinen, mutta täytyy sanoa, että mulla niin kuin itselläni rupesi tuossa noin 2017, ehkä vähän aikaisemminkin on niin kuin muuttumaan tämä käsitys, että onkohan se näin. Ja nyt mä oon käynyt ihan tämmöisten niin kuin yritysmaailman edustajien kanssa keskusteluja, missä hekin on niin kuin todennut, että joo, että hekin ajatteli tällä lailla, mutta on tehnyt 180 astetta käännöksiä ja nyt on sitä mieltä, että jos näitä ei niin kuin näitä sosiaalisen epäoikeudenmukaisuuden kysymyksiä kyetä edes helpottamaan, niin sitten jää tämä vihreä siirtymäkin niin kuin joko tekemättä tai ainakin hidastuu tosi paljon. Ja mulla on semmoinen, näiden pähkäilyjen niin kun, tuloksena, niin mulle tuli sellainen ajatus, että ehkä siellä semmoinen niin kun tietynlainen juurisyy, että miksi
hyvät ihmiset tekee kuitenkin sitten aika pahojakin asioita. Ja tämmöinen, mitä voitaisiin sanoa, että hyväksikäyttö taloudeksi. Että on se niin kuin talousjärjestelmä, missä me eletään. Ja se, tämä voisi sanoa myös riistotaloudeksi, mutta sanalla riisto on niin kuin, varsinkin tämmöisessä niin kuin vasemmistolaisemmassa perinteessä, niin sillä on ehkä vähän toisenlainen merkitys. Minä nyt käytän tässä sanaa hyväksikäyttö. Ja suunnilleen tälleen on määritellyt sen semmoiseksi vaihdantasuhteeksi, että missä niin kuin toinen osapuoli ei olisi vapaaehtoisesti suostunut. Se on jollain lailla täytynyt siihen pakottaa, että onko se voimalla vai onko se jotenkin niin kuin houkuteltu siihen, että mutta ei ole niin kuin parempia vaihtoehtoja, ja silleen niin kuin nimellisesti vapaaehtoisesti. Että vaikka niin kuin käy jossain matalapalkkaisessa työssä, kun ei ole parempaakaan vaihtoehtoja, että jostakin pitää leipä saada. No tämä tietysti, että mikä on sitten vapaaehdosta ja mikä ei, niin tämä on taas näitä niin kuin älyttömän hyviä kysymyksiä, mihin ei ole mitään ihan yksiselitteistä vastausta. Mutta tästä on seurannut sellainen ongelma, että kun meidän talousjärjestelmämme on siis vuosisatoja, vuosituhansia rakentunut sille, että joku muu maksaa ne laskut. Että tämmöinen hyväksikäyttö on niin tavallaan silleen, jos nyt ei ihan niin suoraan sallittua, mitä se on joskus ollut, ihan ihmisten hyväksikäyttö siis silleen todella niin kuin räikein tavoin, kuten orjuus, niin ainakin silleen, että niin kuin sitä vähintäänkin katsotaan niin kuin sormien läpi. Ja niin kuin sanoin, tämä on tosi vanha juttu. Vaikka tämmöinen kolonialismi niin oli niin kuin hyvinkin vahvasti justiinsa sitä, että haettiin vaurautta ja niitä laskujen maksajia jostain muualta. Toiset niin kuin yksilöt jossain kauempana maksoi niin kuin näidenkin herrojen laskut ikään kuin. Ja tämä on jatkunut silleen oikeastaan niin kuin tämä on jatkunut siis tähän päivään saakka. Ja nyt vasta niin kuin aletaan silleen niin kuin ehkä kunnolla heräämään siihen, että tämä ei voi jatkua loputtomiin. Ja näytän tässä yhden esimerkin silleen, tässä kun on metsistä puhuttu, niin tällainen, nyt myönnän, tämä on karkea laskelma, ja tässä voi olla huomattaviakin epätarkkuuksia, mutta se on suuntaa antava. Tämä on, nämä viivat tässä niin näyttävät metsäteollisuuden todellisen arvon lisän. Eli siis sen, että miten paljon siellä tuotetaan sitä lisäarvoa, sen jälkeen, kun on vähennetty esimerkiksi kaikkien raaka-aineiden ja kaiken tällaisen hinta siitä lopputuloksen arvosta. Ja tämä on nyt niin kuin per työpaikka ja per vuosi. Nämä arvonlisä ja työpaikkojen määrä perustuu metsäteollisuuden teettämään tutkimukseen vuodelta 2018, missä arvioitiin metsäsektorin arvonlisää ja työllisyysvaikutuksia Suomessa. Ja nyt silleen, jos kaikki niin kuin suorat ja epäsuorat työpaikat lasketaan, mitä niin kuin metsäsektori silleen Suomessa, siis metsäteollisuus, siihen liittyvät asiat, metsätalous tuottaa, niin heidän mukaansa se työllistää yhteensä 97 600 ihmistä. Se on tuo yhteensä luku tuo. Ja sitten tässä on eroteltuna sitten nämä. Nämä on vain suoria työpaikkoja, eli näihin ei ole laskettu sitten niin kuin esimerkiksi kuljetusalan yrityksiä tai muita tämmöisiä, ketä vaikka niin kuin työllistyy, sanotaan vaikka sitten sinne niin kuin metsureiksi. Heitä ei ole laskettu näin, mutta heidät on laskettu tähän. Ja sitten me tiedämme sen, että mikä oli metsäteollisuuden puun käyttö 2018, ja meillä alkaa olla jonkinlaisia arvauksia siitä, että miten paljon tämmöiset hakkuut nyt aiheuttaa sitten päästöjä. Sekä niin kuin sitä suoraan sen puumateriaalista, kun se hajoaa, hyvin iso osahan on tämmöistä hyvin lyhytikäistä tuotetta, ikävä kyllä. Ja sitten näitä maankäytön päästöjä. Mä nyt tätä koitin sitten selvittää, onko se näin luonnonvarakeskuksessa, tämä Sampo Pihlainen ja Sampo Soimakallio nykyään. Ja heiltä koitin nyt selvittää, että minkälaisia lukemia tässä pitäisi käyttää. Tämä on siis karkea arvio, mutta se on jonkun suuntainen arvio.
Ja sitten siitä pystyy niin kuin yksinkertaisesti laskemaan, että jos tämä, niin kuin tämä puun käyttö aiheuttaa ilmakehään tämmöisiä hiilidioksidipäästöjä, niin, ja tiedämme paljonko puuta käytetään, tiedämme paljonko ihmisiä työllistyy, mikä on arvonlisää näillä eri sektoreilla, niin entäs jos näillä päästöillä niin kuin olisi joku hinta? Nythän niillä ei ole. Ja se on nyt ihan yksinkertaisesti sitten täällä. Niin mitä tapahtuisi? Ja niin kuin näette, tämä on nyt se nettoarvon lisä. Tuolla on nolla. Punaisella mennään miinuksella. Eli kaikki tuolla punaisella alueella nyt on sitä, että jokainen työpaikka tuottaa käytännössä vuodessa persnettoa. Se ei tuota mitään lisäarvoa todellisuudessa nettona, vaan se tuhoaa arvoa. Ja laitetaan tähän vielä sille ennusteet siitä, että missä esimerkiksi päästökauppahinnat menee. Ja sitten oli tämmöinen yksi arvio siitä, että mikä on tämän, niin kuin tämän hiilidioksidipäästöjen oikeat vaikutukset. Eli niin sanottu social cost of carbon. Niin tässä oli yksi tämmöinen niin kuin vuodelta 2015, että sen pitäisi olla vähintään tuolla 180 eurossa per tonni hiilidioksidia tai vastaavaa. Eli siksi siellä on tuo CO2e, koska siihen sitten lasketaan muitakin kasvihuonekaasuja. Ja nyt tästä voidaan silleen niin kuin nähdä, että varsinkin tietyt tämmöiset alat, niin nämä on ehkä hieman niin kuin, sanotaanko näin, että hyviä kysymyksiä siitä, että mitenkään paljon nämä ihan oikeasti sitä arvoa tuottaa. Ja tämä on nyt sitä hyväksikäyttötaloutta. Ja se niin kuin, siinä on semmoinen ongelma, että ennen pitkään loppuu ne hyväksikäytettävät. Ja tämä niin kuin kaikki voi näyttää paperilla hyvältä niin kauan, kun me ei lasketa näitä todellisia hintoja. Niin se näytti Neuvostoliitossakin. Sielläkin talous niin kuin melkeinpä puksutti eteenpäin niin kuin paperilla periaatteessa, että niin kuin asiat toimi hyvin. Todellisuudessa siellä oli tämmöistä ihan samanlaista, että luultavasti useammassa neuvostoliittolaisessa tehtaassa niin todellisuudessa tuhottiin arvoa, eli käytettiin niin kuin raaka-aineita sillä lailla, että niiden arvo oli, niin kuin lopputuotteiden arvo oli pienempi kuin raaka-aineiden arvo. Tässä on kyse vähän samasta ongelmasta, ja tämmöinen päättyy niin kuin kahdella tavalla. Joko tätä muutetaan, tai sitten tulee seinä vastaan. Muita vaihtoehtoja ei ole. Ja tämähän nyt nähdään siitä, että jos me käytetään tätä varmaan yleisintä vaurauden mittaria, eli bruttokansantuotetta, tässä on asukasta kohden, niin sehän on tällainen, niin kuin paperilla menee hyvin, se nousee tuolla niin kuin tämmöistä pienistä takaiskuista huolimatta, ja okei, nyt on vähän tasoittunut, mutta eiköhän se taas kohta niin kuin saada jotenkin nousuun, kun niin kuin tarpeeksi vaan piiskataan. Mutta sitten jos käytetään jotain tämmöisiä mittareita, niin tässä on tämä ISEV, joka pyrkii ottamaan muun muassa ympäristölle aiheutuneet vahingot huomioon, eli just tätä muun muassa niin kuin luontopääomaa jotenkin mittaamaan, ja myöskin tällaisia sosiaalisia vaikutuksia, niin sittenpä onkin hyvä kysymys, että ollaanko me niin kuin nykyään, ollaanko Suomessa niin kuin sen rikkaampia kuin mitä me joskus 80-luvulla ollaan oltu. Ei mitenkään välttämättä. Ja toinen mittari, mitä paljon käytetään, on tämä GPI, ja sekin näyttää suunnilleen sellaista samanlaista, että se pistää, siinä tuo huippu ajoittuu vähän myöhempään. Mä vielä muistan tuon niin vuoden 89 aika hyvin. Niin, henkilökohtaisesti olen sitä mieltä, että silloin oli ihan paras vuosi, mutta niin kuin, se saattaa olla tietysti vain niin mun mielipide. Mutta joka tapauksessa, niin vaikka nämäkin mittarit nyt olisi väärässä, niin tämmöisen hyväksikäyttötalouden, jossa niinku todellisia kustannuksia ei huomioida, niin siinä on vain ajan kysymys, milloin näin käy. Koska jos ei huomioida todellisia kustannuksia, niin silloin tämä talouden logiikka pakottaa yritykset tekemään vahinkoa. Ne ei voi tehdä muuta. Niin, et se tulee niinku väistämättä eteen. Ja sitten niinku seurauksena on sitten niinku tällainen, että lähdetään hakemaan niitä, kun alkaa loppua niin kuin tämmöinen laajentumistila, halvat resurssit meitä täältä kotimaista, niin niitä lähdetään sitten hakemaan muualta ja lähdetään sitten niin kuin vipuamaan itselleen.
Mutta tässä vaan tulee tosiaan niin ennemmin tai myöhemmin se tulee sitten loppu. Vahingot ylittää hyödyt jossain kohdassa. Ja nyt mitä mä haluaisin niin painottaa on se, että kun tässä ei ole tosiaankaan syynä se, että yksilöt olisi pahoja. Siis mä olen joskus yrittänyt myydä ympäristöystävällisen tuotekehityksen palveluita yrityksille. Ja se vakuutti niin ihan täysin siitä, että kyllä niin ihmiset silleen, esimerkiksi yrityksissä ne yleensä haluaisi tehdä asiat hyvin ja ratkaista ongelmia. Mutta kun siinä on just tämä logiikka, että jos se maksaa rahaa ja sitä ei saa tarpeeksi hyötyä, niin ei sitä silloin oikein tehty. Eli tässä ei ole oikeastaan edes niin kapitalismi varsinaisesti ole se syypää. Reaalisosialismi meni ihan samalla tavalla vihkoon. Kapitalistinen järjestelmä on vaan paljon tehokkaampi hyödyntämään niitä resursseja, mutta vielä on niin kuin jää nähtäväksi, että johtaako se vain siihen, että me käytetään kaikki resurssit paljon tarkemmin loppuun ennen kuin se loppu tulee. Ja nämä on nyt siis kuitenkin niin kuin tämmöisen samanlaisen kuvan voi piirtää kaikista tämmöistä valtahierarkioista. Ja se on minun nähdäkseni nimenomaan nämä valtahierarkiat on se ongelma. Koska ne toisaalta niin kuin pakottaa ja kannustaa hyväksi käyttämään siinä alempana olevia. Pakottaa sikäli, koska niin kuin, jos et niin kuin, hyväksi käytä näitä alempana olevia, niin voit itse pudota sinne alemmassa. Ja kannustaa, koska jos niin kuin riittävästi hyväksi käytät näitä alempia olevia, niin sulla voi olla mahdollisuus nousta tuonne ylemmäs. Ja palkinnot voi olla suuria. Tämä on silleen, että tässä niin kuin tilaisuus teki tavallaan varkaan tässä kolonialismissakin, että Eurooppa sattui niin kuin historiallisten maantieteellisten sattumien vuoksi lähinnä olemaan semmoisessa tilanteessa, että miksi niin kuin kävi juuri niin päin, että eurooppalaiset oli niitä siirtomaaherroja. Mä en usko, että tämä oli mitenkään semmoinen niin kuin kulttuurinen juttu, koska kaikista tästä kulttuuriperinnöistä niistä voidaan löytää semmoisia perinteitä ja tapoja, että jotka olisi sekä niin kuin vastustaneet tätä että tukeneet tämmöistä niin kuin samanlaista käyttäytymistä. Et esimerkiksi yksi tämmöinen hyvä esimerkki oli tämä, niin kuin tämmöinen, että aikanaan tämä niin kuin Afrikan pääasiallinen tämmöinen riisto ulkomaiden toimesta oli orjakauppa. Mutta tämä on minusta hyvä huomio, että se oli itse asiassa niin kuin osoitus Afrikan vahvuudesta silloin. Kyllä niin kuin eurooppalaiset olisi varmasti kolonisoineet Afrikan aikaisemmin, jos olivat kyenneet siihen. Mutta joskus niin kuin 1800-luvulle saakka, niin Afrikka oli liian voimakas. Nämä yhteiskunnat oli liian voimakkaita vallotettavaksi ja taudit ja kaikki tämmöiset teki tästä niin kuin ihan mahdotonta. Vasta sitten, kun niin kuin teollinen vallankumous antoi aivan valtavasti voimaa eurooppalaisille, niin vasta sitten Afrikka leikeltiin palasiksi. Ja tässäkin niin kuin näkyy tämmöinen silleen, tämä valta, siis tämä, niin kuin, tämä valta ja sen jakautuminen, tämä on minun mielestä tämmöisiä ihan keskeisiä ongelmia, semmoisia, mikä niin kuin jotenkin pitäisi nyt sitten yrittää taklata. Koska tämä on semmoinen niin kuin tavallaan rinne, että missä niin kuin aina näitä alempana olevia on helpompi vaan polkea. Ja mikä myös vähän niin kuin pakottaa siltä, ei mitenkään niin kuin mittakaavassa eikä perustunut mihinkään muuhun kuin se omaan päättelyyn. Mutta toi on se, että sun on niin kuin jollain monesti on helppo käyttää jotenkin hyväksi täällä niin kuin alemmalla portaalla olevia. Voi olla pakko käyttää niitä hyväksi, että et luisu ihan tänne jonnekin. Talouskasvuhan ei tätä ongelmaa silleen ratkaise, koska se jakautuu tällä hetkellä niin eriarvoisesti. Mitä enemmän vaan pyöritetään tätä myllyä, missä se tulokset jakautuu epätasaisesti, niin sitä enemmän vaan toi vaaka keikahtaa. Ja en nyt mene silleen tähän tämmöisiin käppyröihin, mitä mä oon joskus piirrellyt, että miten tämä, niin kuin, tämä koneista toimii. Tässä saatte nämä niin kuin kalvot, niin jos nyt haluatte välttämättä näitä katsella, niin katselkaa itse. Mutta siis tämä on semmoinen niin itseään, helposti semmoinen itseään vahvistava sykli, mikä voi summata sillä lailla, että valta tulee vallan luo. Vallalla on taipumus keskittyä niille, joilla sitä on. Tämä voi olla aika pirullinen mekanismi katkaista. Ja taustalla kun on sitten vielä sellainen ongelma, että ei ole vain ympäristöongelma. Tämä meidän vallan ja voiman lähteenä on meidän valtavasti kasvanut kykymme käyttää tekniikkaa. Meidän voimiemme vahvistimena. Ja tämä on semmoinen yksi tämmöinen niin kuin kuva,
mikä kuvaa tätä, on tämmöinen niin kuin teoreettinen tapponopeus tunnissa. Että mitenkä paljon me saataisiin niin kuin tekniikoilla vahinkoa aikaa. Ja sekin on silleen kasvanut aika järkysti. Ja nämä kaikki vekottimet on niin kuin tulossa, ne tulee koko ajan silleen niin kuin tavallaan pienempiä ja pienempiä ryhmiä ulottuville. 2017 niin saatiin 100 000 dollarilla postimyynnistä tilatuista DNA-RNA-pätkistä koottua tartuttamiskelpoinen hevosrokko, virus. Ja hevosrokko siksi, koska se on läheistä sukua isorokolle. Ja tämä koetto arvioitiin WHO on asiantuntijoiden toimesta, että samalla tekniikalla olisi varmasti syntynyt, tai lähes varmasti syntynyt myös tartuttamiskykyinen isorokkovirus. 100 000. Tästä on 6 vuotta, että se on luultavasti olisi nykyään halvempaa. Eli jos me halutaan tähän niin kuin kestävään maailmaan siirtyä, niin meidän pitäisi päästä tästä niin kuin hyväksikäyttötaloudesta nyt sitten pois. Ja jotta me päästään siitä pois, niin me tarvitaan jonkinlaiset rajat sille, että miten paljon niin kuin toisia olioita, onko ne sitten ihmisiä vai muun lajiisiä, miten paljon me saadaan niitä käyttää hyväksi. Ja henkilökohtaisesti uskon, että näiden rajojen asettaminen vaatii sen jonkunlaisen reilumman jaon. Nyt Oraksalla oli hyvä kysymys siitä, että vaatiiko tämä nyt oikeasti tämmöistä reilumpaa jakoa, tämmöinen näiden ympäristötavoitteiden saavuttaminen tai niiden tekeminen. Ei välttämättä. Ja aina on myös niin kuin teoreettinen mahdollisuus tähän ekofasismiin, mihin henkilökohtaisesti en kyllä usko, että se niin kuin oikein mitenkään saisi toimimaan. Tavallinen fasismi, niin kyllä sitä varmaan monessa paikassa vielä yritetään, mutta ei sekään niin kuin tuota kestävää lopputulosta. Mutta mä näkisin, että tämä reiluus on niin kuin tärkeää siksi, että päästään semmoiseen tilanteeseen ennen pitkään, missä tämmöisiä rajoja meidän omille voimillemme voidaan asettaa sitä mukaan, koska tekniikan kehitys todennäköisesti ei pysähdy. Ja nämä ongelmat niin kuin ei ratkea vain sillä, että nyt niin kuin ratkaistaan ilmastokriisiä ja sitten jes, kaikki on voitettu. Näitä tulee näitä ongelmia lisääkin. Meidän olisi pakko päästä sellaiseen yhteiskuntaan, mikä pystyy laittamaan rajoja esimerkiksi vaarallisille tekniikoille ennen kuin ne aiheuttaa valtavan vahingon. Käytännössä tämä meidän demokratian laajentamista. Demokratia on siis hyvin pitkälti sitä, että me asetetaan rajoja yksilöiden vallalle. Ja jaetaan tämä niin valtaa sen tasaisen. Mä olen aika varma siitä, että tämmöinen demokratian laajentaminen niin on vähintäänkin osa tätä ratkaisua. Nyt me ollaan demokratisoitu poliittinen valta, jotenkuten nyt sitä samaa pitäisi voida tekemään esimerkiksi taloudelliselle vallalle. Kaikkia tällaisen vallan keskittymiä pitäisi niin kuin kritisoida ja purkaa. Oli ne sitten valtiolle keskittynyttä valtaa, suuryritykselle keskittynyttä valtaa, superrikkaille keskittynyttä valtaa tai vaikka niin kuin asevoimille keskittynyttä valtaa. Kaikkea pitäisi niin kuin pystyä siihen purkamaan. Tässä voi mennä kauan, mutta sille askel kerrallaan, niin kyllä tässä myöskin niin kuin paljon tapahtuu. Että esimerkiksi demokratia oli 150 vuotta sitten vielä, niin se oli ihan semmoinen täysin kaheliajatus. Ei voi toimia. No, se toimii aika hyvin. Uskoisin, että tämmöiseen ihan samanlaiseen, niin samanlaista kehitystä hitaasti niin tapahtuu ja tonne päästään ennemmin tai myöhemmin. Kiitos.